kuin alkuvaiheessa. Se on ymmärrettävää, että niin rajusti hän tuosta taakse jättäneestä ryhmästä jäi, ja näittekö siellä? Siellä oli maailman komein lippu. Toivottavasti te kaikki hyvät ystävät huomasitte sen. Siellä oli Suomen siniristilippu. Sitä heiluteltiin, kun Italiassa ajetaan 18 etappia. Niin kuin näiden yhteisten vuosien aikana olemme voineet havaita, niin Suomen lipun näkeminen suurissa ympäriajoissa, se ei ole ollenkaan harvinaista. Ranskan ympäriössä Tour de Francessa lähes etapilla kuin etapilla näytetään sitten muun maalaisille, että minkälainen on tuo komeakin komeampi lippu. Italian ympäriö, joka ajoittuu näin toukokuulle, kun koulut on vielä käynnissä ja monessakaan työpaikassa ei kovin mielellään valita kesälomakuukaudeksi tätä toukokuuta keliolosuhteista johtuen, niin sen takia on ollut ymmärrettävää, että tässä Giron aikana ei vielä ennen ole näitä lippuja, tätä lippua näkynyt, mutta tuo yksikin jo lämmitti sydäntä.